Olen ainutlaatuinen. Nimeni on Chris Angel. 16-vuotiaana huomasin olevani uusi Jeesus. Monet ovat kuolleet yrittäessään samoja temppuja kuin minä. Mind Freak! Vuonna 1780 Azkabanin englantilaiset munkit Espanjassa keksivät keinon tappaa itsensä ja tulla takaisin maan päälle, mutta he epäonnistuivat siinä keinossa. Minä aion pistää sen keinon käytäntöön ja jäädä eloon tänään, tässä paikassa, tähän aikaan, Chris Angelin maailmassa. On aika parille katuteaikatempulle. Joo. Mä oon Chris Angel. Haluaisitko nähdä pari katuteaikatempulle? Mä taidan tietää sun nimen. Et aina tietää. Varmaan. Ei tiedä. Se on tuo. Oho, mistä tietysti nimeni on Kallenkuja? Minä tiedän. Dude, disguised powers. Dude, this guy is Jesus! Tämä temppu on erittäin vaarallinen. Monet ovat kuolleet yrittäessään tappaa itsensä, mutta minä aion selvitä. Hän on kyllä selvinnyt monesta muustakin tempusta, mutta kyllä hän joskus vielä kuolee. Tämä terävähattuinen puutarhatonuttu on monen itsemurhahaluisen suosikki. Onnistuin! Oliko Chris Angel? En usko, että hän kuoli. Chris! Herää! Ei tunnu missään. Tiesin, että hän voi kuolla. Kuinka hän selvisi? Kerta kaikkialla. Minä olen Chris Angel. Mind Freak!